osa on tietysti ihan tämmöistä niinku todellisia kulttuurillisia ikoneja, joihin varmaan, mä en tiedä, onko se mahdollista enää yltää samalla tavalla, mutta jos puhutaan niinku Marilyn Monroesta, niin Monroe ei mun mielestä myöskään ollut mitenkään, siis hän oli hyvä näyttelijä siinä mielessä, että hän osasi täydellisesti esittää sitä roolia, mikä hänen typecast-roolinsa oli. Ja ilmeisesti hän oli myöskin aika fiksu sen asian suhteen, että hän niinku tavallaan tiedosti sen, että hän esittää vähän hölmöä tyyppiä ja käytti sitä hyväkseen. Tästä on ollut kaikenlaista debattia käyty, että pitikö tämä oikeasti paikkaansa, että oliko hän oikeasti vähän höhlä vai, ja missä määrin hän oli niinku taitava näyttelijä, missä määrin ei. Mutta se on niinku täysin kiistatonta, että minkä tyyppinen Elviksen kaltainen symboli. Kyllä. Hänestä tuli. Ja mä luulen, että koska sekin on kuitenkin ollut sit jo semmoista aikaa, että Hollywoodissa on ollut muitakin tähtiä. Et ei puhuta mistään niinku Errol Flynnin ajasta tai puhuta mistään ihan niinku Chaplinin ajasta, jolloin silloin niinku se, että joku Chaplin oli kiistatta hirvittävän taitava, mutta myöskin oli totta se, että hän oli niinku valovuosia edellä ketään muuta ja kilpailua ei ollut samalla tavalla. Niin Marilyn Monroen aikaan sitä kilpailua on kuitenkin ollut. Ja siitä, mutta jos ajattelisi nykyaikana joku jostain tulisi tämmöinen Marilyn Monroen kaltainen symboli, mun on kauhean vaikea nähdä sitä. Mä luulen, että se on mahdotonta. Siis joku, kun muistan joskus, siitä jo pitkä aika puhuttiin siitä, tai se niin kuin nousi keskusteluksi ensimmäistä kertaa, että niin kuin onko leffatähdet tai leffatähteys kuolemassa. Semmoinen niin kuin Tom Cruise-tason leffatähteys. Et niin kuin, ja sitten toi Marilyn Monroe on vielä niin kuin ihan täysin eri ikään kuin levelillä. Mm. Et, ja mä luulen, että se aika, tuommoinen niin kuin tähtien kulta-aika on mennyt kyllä. Niin. Niin ja se on tietysti myöskin osa tätä niin kuin digitaalista kulttuuria siinä mielessä, että tähdet ovat väkisinkin nyt lähellä meitä, paljon lähempänä meitä kuin he ovat olleet. Niin kuin, että Marilyn Monroe on siinä vaiheessa ollut semmoinen hahmo, jota on voinut vaan kuvitella, että se on jossain tuolla pilvissä, niin kuin tekee sitä omaa juttuaan. Ja juuri kun meillä ei ole mitään mahdollisuutta päästä hänen kanssaan mihinkään kontaktia. Nykyään sitten taas niin kuin Tom Cruiselle, niin sä voit pistää twiittiin @TomCruise ja voi olettaa, että ainakin joku hänen tiedottajansa vaan mahdollisesti lukee sen sun twiittis. Et se etäisyys on kadonnut ja se etäisyys on osa siitä syystä tai osa siitä, mikä rakentaa ihmisiä tai nostaa ihmisiä jalustalle. Ja sitten se on just mielenkiintoista, jos käytetään sitä sanaa tähti, niin tähtihän on, tähdet on kaukana. Että sehän on ihan fyysinenkin fakta. Oikeat tähdet on kaukana, että se etäisyys on kyllä todella tärkeä siihen tähden luomiseen ja ylläpitämiseen. Ja tietysti kuolemahan on suurin etäisyys. Että siinä mielessä se on semmoinen niin kuin täydellinen tapa ylläpitää tähteyttä. Ja vanhenemisestä tuli vielä mieleen Kirk Douglas. Mä en tiedä, näinkö sä sitä muutama vuosi takaperin Oscareissa, se oli antamassa jotain palkintoa. Se on yli 90 varmaankin. Ja sitten mä katsoin sitä ja se vaikuttaa, siis se on vaan tosi vanha. Mut sitten aloin miettimään, eikö se mahtaa olla, eikö se olla joku 100-vuotias oikeesti? Niin, siis voi olla. Se ollut, onks, nyt mun täytyy oikeesti ottaa, onko hengissä vielä? On mun mielestä. Joo. Koska mä oon niin kuin monta vuotta jo odottanut, tiedäksä, ja mulla hämärtyy nämä jutut välillä, mutta hän on siis oikeasti todella, todella iäkäs. Joo, siis, mutta se vaan, niin kuin mikä mulle oli tosi mielenkiintoista, oli se, että toi on Spartacus. There he is now, että se vaan näkee sen ajan siinä, että mitä aika tekee, niin se on jotenkin todella mielenkiintoista katsoa. Mulle se jotenkin kiteytyy sitä kautta sitten taas, kun mä näen Michael Douglas, joka on siis ikäloppu itsekin. Mm. Siis hänhän on eläkeikäinen, niin kuin syövän läpikäynyt, niin kuin
valtavan pitkän uran tehnyt tyyppi. Kyllä. Ja sitten se on faijansa, niin kuin joka siellä köpöttelee. Niin se on jotenkin, se niin kuin tuo mun mielestä sen, niin kuin, että mistä iästä oikeasti puhutaan silloin, kun puhutaan köyttäytäisiin iästä. Se on muistin.